Maaliskuussa me järjestettiin meidän perheelle tällaiset gender reveal partyt. Ja meillä oli sitten teemaan sopivaa tarjoilua siellä. Oli myös kuvia meidän pikkusesta. Ja tuli aivan ihania lahjoja siellä myöskin. Mutta sitten päästään itse asiaan. Olis se tarina? No saatte laskea vitosesta alaspäin. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Eli heinäkuussa meille tulee pieni tyttö.